Mun mielestä tässä hankkeessa on mielenkiintoista se, miten tämmöinen niin kuin konkreettinen yksi tämmöinen rakennetun kulttuuriperinnön kohde toimii semmoisena kokoavana tekijänä. Radioasema silloin, kun tämä on ollut toiminnassa, ne on ollut niin voimakkaita ne signaalit, että ne on tässä niin kuin lähialueen, että noin kaikissa metalliesineissä soinut. Ilmeisesti kaikkein tehokkaimmin alumiinikattiloissa. Ja ajateltiin, että jos nyt kerätään ihmisiltä kaikkia kattilaromua sun muuta ja saadaan niistä rakennettua taideteos. Ja ollaan käyty kuule tuolla Porin vanhalla uudella radioasemalla pienellä retkellä ja siitä sitten lisää myöhemmin, mutta... Tarinakahvila avaa Väinölän vanhan lyhytaaltoaseman aiemmin suljettuna olleita tiloja yleisölle. Tänne voi tulla perehtymään rakennuksen historiaan, kokemaan taidetta ja visioimaan tulevaisuutta.